Mika Salonen, mistä tämä idea aikanaan ohjelmaan lähti? Se oli siis mun idea silloin ihan alun perin, kun olen katsonut Top Gearia noita ja sitten mun mielestä semmoista niinku ohjelmaa, jos se on normaali auton käyttäjällä ei ollut, kun Top Gearissa testasi kaikkia Ferrareita ja Lamborghiniä, mihin kenelläkään varaa, niin mä ehdotin silloin Maikkarille aikoinaan sitä ja Maikkari sanoi, että ei kiinnosta pisaraakaan. Sitten sit meni 2 vuotta, niin sitten Dakari otti yhteyttä, että mitäs hei, että jos tehtäisiin se sun idea. Ja tässä tämä on nyt tehty 7 vai 8 vuosi jo. 7 ja sitten on tehty vielä Etelä-Afrikassakin yksi kausi, että ja sitten on myyty vähän joka puolella ympäri Eurooppaa niin, ja maapalloa itse asiassa. Niin, mun mielestä ihan toimiva juttu oli. Sitten tietenkin se on elänyt vähän tuossa matkan varrella, miten sitä konseptia on tehty ja hauskaa ollut. Niin sä oot ollut myös itse Etelä-Afrikassa tekemässä? Joo, mä tein sen Etelä-Afrikan kanssa jo silloin ja se tehtiin englanniksi. Se oli ihan vastaava kuin suomalaisetkin versiot, että ihan samanlaisia autoja siellä löytää, samanlaisia hahmoja ja se oli ihan hauskaa. On ollut pirun hienoja autoja, ollut ihan hirveät pommeja, mutta on se, niin kuin, ne ihmiset, ketä harrastaa tuota lajia ja tuommoista yleensäkin tuunaamista ja virittämistä, niin mun mielestä ne on ihan uskomattomia ihmisiä, että se rahamäärä ja se aikamäärä, mitä ne laittaa niihin autoihin ja sitten niistä ollaan ylpeitä ja mun mielestä se on niin kuin kunnioitettavaa.